Se on päällä. Se on. Tää on hei. Ihan ensimmäinen. Sairaalakloonien ihan ensimmäinen videopäiväkirja. Mä olen Masa. Ja mä olen Unto. Ja me ollaan täällä sairaalan pihalla näyttämässä teille, että mitä me täällä oikein tehdään. Me aloitetaan tämmönen videopäiväkirja, jossa me kerrotaan mitä me tehdään. Tai siis nyt me näytetään. Tää on ihan ensimmäinen vlogi. Ja nyt lähtee meidän kuvallinen arvoitus. Mitä me tehdään? Tämä on tärkeää tässä sairaalaklouni työssä. Ja mitä me tehtiin? No kerro sä, kun... Me siirryttiin paikasta toiseen. Kun sitä se on. Niin. Ja... Lapset on eri paikoissa. Niin ne on eri kohdissa sitä tätä sairaalaa. Niin. Joskus niin. Ulkonakin. Kyllä. Heippa. Heippa. Voi sen olla, että se meni ihan... Voi siitä jotakin olla.